Jaha, terve taas tuota. Skodan remonttia tässä tutkimassa. Herkäs tuo takalasin pyyhin pelloomasta. Ei pelloa, vaikka nyt pitäisi pelata. Ei pello. Tuossa asennossa pitäisi pelata. Pesuri kyllä, takalasin pesuri pelloa kyllä, mutta pyyhin eipä. Tutkija, onko tässä tuota sulakkeet vai mikä tässä nyt on? Mikä tässä maksaa? Tuossa nämä sulakkeet on täällä alla, just katoin tuossa, eli pitäis olla tuo, en tiedä onko mulla oikein kokoisia sulakkeita, mutta tuolla on tuo kymppisulake pitäis olla, joka on tuota, hetkinen, takalasin pyyhi on 40. Ampeeria on 10 ampeeria ja se on tuo sulake. Mikähän numero se on? Sulaken numero 40, eli se on tuolla. Toiseksi, tuolla nurkassa toiseksi yliin. Katsotaan. Jälläkö se on? Seinähän ne oli. Seinähän se. Katsotaanpas lähempi. Tässä on näköjään työkaluukki on sapton tulakkeen taput. Tuossa on vähän lähempää tuo sulakekote. Se olisi tuo sulake, joka olisi niinku mukaan män. Katsotaanpas. Katsotaan ja kauhistummat tätä asiaa. Mikäs tällä pannaan tuohon. Tuohon se pannaan. Paremmalla käällä sitä sammittaa. Eli tuo ja otetaanpas se siitä. Hetkinen. Noin. Tinkä tämä oikein pelaa? Noin. No perkele. Putkipihit olla saatana. Mehän pitäis pelata tuosta, kun pannaan vaan tuonne sulakkeen taakse. Noin. No nyt se lähtee. Onko nämä palannut vai ei? Poikki se on. Siinä se on se vika. Se on ilma läkkyy läpi. Perskele. Siinä on jääkahmessa, jääkahmetta oli siinä tuossa yhtenä päivänä. Niin se on se tehnä nyt sen. Se poltti sen sulakkeen, kun se on työpaikalla tuolla, niin se on vielä, kun sisätilan lämmitin on pielä, niin se vallaa jäätä, lumsullaa siihen pielle, niin se on semmoinen jääpura. Mutta tässä lähtee tuo takalasin pyyhin lähtöä pielle, jos on etupyyhkimet piellä ja pannoo pakin pielle, niin se mennään automaattisesti. Niin se kaupan pihassa mulla pyyhittiin lasia ja panin pakin pielle, niin sitten muistin vasta, että nyt se on tuo takalas ihan jäässä. Se kyllä liikkuu pyyhin, mutta silti niin se on polttana sulakke. Tää kahto, onko mulla sulakkeita. Sulakkeita piti teillä olla. Niin joskus varrovinain, tuollahan niitä on. Nämä ei kylläkään ainakaan pelkeä. Eikö millä perkele, nämä on liian pieniä kyllä. No, eikä kyllä ole. Rautanaalahan se olisi. Tuossa on perhe. Onhan mulla näitä. Tässä. Tuossa sulakepakka. Panen mä siitä uuden sulakkeen siihen. 10, no reiten puolikkaita ja nämä on 10. 3 on 10. Tähän minäkin tähän perkele sulakkeita. Sulakkeita.
Sulakkeita, fusees. Sanois amerikkalainen. Helvetti. Aha, pannaanpas fusee paikalle, mitte se siitä virkka. Eli pannaanpas se siihen. Muut sulakkeet on sinne hyvästi kiinni. On tässä pientä ja issa. On tuossa pieniäkin sulakkeita, eli noitakin vielä voi jonain päivänä tarvita. Eihän seinä. Testiajo, pellokkos. Jaha, testiajon paikka. Pannaanpas virrat panemaan päälle. No perkele. Niinkö, että ei pello perhana? No niin, kyllä se pellaa. Täällähän nykyautoilla ei hirveästi itse osso kyllä tehdä, mutta kyllä tämmönen sulakkeen vaihto nyt on semmonen, joka kannattaa tarkistaa ja jokainen osso sen vaihto kahto, onko se palaanna ja tarkistakaa käyttöohjekirjasta, jotta missä on sulakeboksia, minkälaiset sulakkeet. Niin kannattaa nyt sulakkeita pitää enää mukana, niin tullaan jokin yllättävää tilanne. Ainakin voi kahtoa, jotta voisiko siellä olla joku vika. Tässä pello on nyt pyi. Hieno homma.